No niin, jos oot joskus miettinyt, että miten sauna rakennetaan, niin tämä on nyt tämmönen niin opetusvideo. Käy vaikka ammattikoululaisten kouluttamiseen. Perinteinen suomalainen sauna valmistetaan hyvin äkkiä. En pysty ymmärtämään, miten siihen käytetään tuhansia euroja rahaa ja vaikka minkälaisia kamppeita. No, näin se on rakennettu ja meidän esi-isät on sen jo rakentanut tällä tavalla. Otetaan ensin saunoja. Me tarvitaan meri. Meri siinä pitää olla, joo. Tarvitaan kiviä. No niin, mehän istuu sinne saunaan. No. Näin. No niin. Täällä laitetaan kiven päälle vettä. Joskus sitten saunasta tulee liian äkäiset löylyt, mutta tässä on onneksi tämä kattoluukku tässä mallissa. Otetaanpa uusiksi. No niin. Kokeillaanpa yhtä paljolla vielä auttaako. Ai kauan. Minä en nosta kyllä. Sinä on vaan. No niin. Otetaanpa munasilla. Tämmönen sauna, se on paras sauna.